Joo, minä olen tässä Luohinkatu 7 ja tänne tullut tämmönen uusi kirpputori. Kallen, mikä se Kalle on? Kallen kirppis. Kallen kirppis tullut tänne ja tässähän oli ennen kirpputori, mutta nyt vaihtuu uudet systeemit ja tänne pystyy sitten tänne Kallen kirppikselle niin pöyvän varromaan netin kautta. Ja semmoista ei ole ennen ollut, että netin kautta pystyy tekemään varraukset ja minkälaista proviikkata ei mene. Mene mistä myynnistä tai mistä, että se menee sillä, että pelkkä pöytävarassa se on siinä. Eikö näin ollut? Kyllä. Näin, ja ensimmäinen 7. Aakiia tämä paikka. Ja se on tuossa, tänne tullaan tuosta kirjakaupan vierestä on sitten sisäänkäänti. Ja sieltä päässyt jo ensimmäinen 7. niin Kalle aikassa on. Siellä on Kalle itse yrittäjä. Ja tänne vaan sitten, ketkä haluaa, niin tutustumme. Ja minä laitan tuohon videoon sitten osoitteen. Nettisivun Kalle, nettisivun osoitteen, niin sieltä voi tehdä varrauksia, pöytävarrauksia ja näin, että se on kätevä systeemi. Mutta ei mitään, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Koskevat kahvilla täällä kauppakeskuksessa. Tämähän on semmoinen kauppakeskus, missä on kaikkea kauppoja. Tuossa on kauppahalli. Tuossa on H&M. Dressmanni on tuo. Siinä olisi jollekin näköjään hillomunkki. Tiedä ja... Töllytin. Tuolla on Seppälä. Seppälä vielä ja... Tuossa on Jack and Jones ja Veromodo. Kyllä teillä näitä vuoteliikkeitä näyttää olevan. Vuoteliikkeitähän teillä on aika paljon. Siitä kesähattu. Siitä kesäsandalit. Nuopialla olisi mukava rannalla naija sitten. Siinäkin on tuommoinen kesähattu. Tuossa on oikein tuommoinen kikolohattu. Tuon kun laittaa piehän, niin kylläpä pilluaa tulla. Katsokaa tätä torstaipäivän raikasta salaattiannosta. Sieltä löytyy lohta, punaisipulia, fetaa. Ja salaatti. Ja paprikata. Ai. Tämä lohi se on. Ai. Se on 5/5. Jaha. Musta murjaani on tullut tänne kyttäreen. Istuppa. Siinä. Hei. No vittu pottuhan se täällä saat. Joo, pitää tuossa lähteä kohta lenkille ja katsotaanpa tässä on ensin näitä postia tullut tuossa. Sieltäpä löytyy tuommoista. Nuusko, Odensi Extreme White Drive. Tuota mulla on ollutkin tuota White Drive. Moropottu, tässä on saaparanareisilta nuusko. Teet mahtavia videoita, jotka ovat ainutlaatuisi. Laitatko tarroja tulemaan, jos pystyt mukana kirjoittua? Kalle. Kerro mielipide nuuskasta. Tämä on kyllä hyvä nuuska, että on mulla tätä ollut ennen nyt tätä. White Ride. Se tullut kyllä käytettyä. Tuolla on kirjekuori. Joo, minä laitan... Laitetaan tulemaan siitä tarroja, kunhan minä tuon. Suon niitä ja huomennahan se on tosiaan se Kiuruveellä torilla käyn silloin 2 aikaa ja siellä on tarroja jaossa sitten. Että minä huomenna suon niitä tarroja, niin sieltäpä niitä torita saapi sitten kaikki
Kiuruväen Hulikaani. Siinä on vielä sitten toinen kirje tuossa ja moro Pottukari, miten se menee? Täällä kaksi poikkaa Pohjois-Pohjanmaalta. Sulle kirjoittaa fanipostia. Me ei olla ikinä kirjoitettu kellekään fanikirjeitä, eli ei olla oikein hyviäsi. Kerro terveisiä Brunolle ja tsemppiä sen munan kanssa. Tsemppiä sille sen munan kanssa, niin Bruno. Tässä sulle piirustuu se vähän rahaa. Tuomuna. Semmosia piirustuksia. Joo, kiitos vaan kirjeestä ja rahaakkiko siellä on? No siellähän on vähän kiluja. Nehän on miljoona alat. Kiitos vaan kirjeestä ja nuuskista ja kaikista. Niin eihän siinä mitään. Niitähän on niitä kysymysvastausvideoita toivottu, niin pitää katsoa jossain vaiheessa, että tullako tehtyä semmonen, että siinä mennään sitten paremman kaksi päivää, kun niihin kysymyksiin vastataan. Siitä on aika, kun minä viimeistään ja silloinkin tullut niitä kysymyksiä niin vitusti, niin pitää katsoa, jos jossain vaiheessa sitten tekee sen kysymysvastaushomma ja näin.